kappalo pyhätys kisapuistossa, kun ensimmäistä kertaa tuomari Pilli viiltää iltaa ja matsi pääsee käyntiin. Samantien numero 90 pelaava kaveri, joka on Odu, joka taaksepäin hakee uudelleen palloa ja tulee kirmaan vasemmalta sisään ja vastaan Boris Tatar. Ja sieltä mennään ohi Lahtelais puolustuksen, tuikataan liukolle ja siinä on sitten pelastamassa Pyry Kärkkäinen ja kääntää pallon ulos lahtelaisten maaliaukolta. Vaarallinen klubin vastahyökkäys. Manolla tilanteessa mennään Taivo ja kaikessa rauhassa löytää Tanakana. Tanaka jatkaa Odulle ja näin tullaan jälleen vasemmalta. Ja täältä tullaan kertoon sen jälkeen vaarallisesti Tanakaan ja hakee hyvää syöttöä. Siihen jälleen Odulle. Odu tulee haastaa vastaan hauhia. Ja vetopaikalle asti kun noustaan vedetään! Ja sinne se menee tolpan juuresta sisään. Helpon näköinen klubimaali. Odu haastaa, hauhia peittää. Ja siinä lähtee Maanoja haistelemaan keskemmälle tuota paikkaa. Ja näin jää etutolppa vapaaksi. Ja sieltä lähtee sisään heitto. Morelos hakee äräkkäästi. Vanttera kärkimies. Katsokaa tätä, siihen päästään väliin. Ja sitten tulee veto. Ja siellä on Dääne valppaana tuossa tilanteessa takatolpalle. Sellainen nähdään. Kierten takatolpalle etutolpalta se siivotaan. Ja sitten lähtee veto. Ensimmäinen veto Hostikka, toinen veto samalta mieheltä. Ja jälleen mennään kulmalle, eli siihen päästään klubin sinivalkoviiruisten toimesta väliin. Santeri Hommalta, jälleen samat miehet ja jälleen samanlainen Tammilehto kulmassa. Ja sieltä lähtee! Kärkkäinen nousee palloon, mutta ei aivan pysty painamaan sitä klubin maalia kohden. Pusku suuntautuu yli. Tammilehto saa pallon puolessa kentässä, jälleen puolen vaihto. Hostikka ottaa pallon hyvin alas ja vastassa on tällä kertaa Sebastian Sorsa. Hakee vetopaikkaa, leikkaa keskelle, sitten löytyy Soloviev ja hänet kaadetaan. Peli saa jatkua, ottanut tuomari on meitä Paananen ja niin kuin kuulette, mieles konsert täällä meille koinen, homma jatkuu. Hostikka tulee vasemmalta ja vastassa on klubin puolustus. Aivan vapaana Tammilehto ja kierteinen kuti. Ja ohi maalista ja häntä vastassa Taivo. Ja nigerialaispakki pyörähtää pallon kanssa suoraan Soloville. Kuitenkin pallo ajautuu ja Iivana nousee sieltä ja tuikkaa pallon eteenpäin. Hostikka! Vetopaikka! Ja veto! Ei, yleisö huokailee ja maali potkiksi menee. Ja mien ohittaa toisen mien. Sitten löytyy hauhia ja hauhia kääntää aukolle. Ja siellä on serbi toppari korkeuksessa. Siivoa uusi kuti tulee! Ja Solovien vetää. Ja jälleen on asiaa Kestraaniukselle. Tanaka ottaa pallon kädellä alas. Sitä viittoilee korkeakunnassa. Ja Odua haetaan vasemmalta. Ja katsokaa tätä miehen menoa. Sieltä tullaan, vedetään Tatar viimeisenä miehenä palloon. Ja Kärkkäinen. Sitten löytyy Morelos. Morelos. Tanaka jatkaa Morelosta. Morelos. Ja siinä on, onko paitsiossa? Ei ole. Ja Morelos. Ja vähän aikailee. Kuvaparit olkoonkin, että tällä kertaa ne tulevat täältä aika pitkältä, ovat vaarallisia. Tällä kertaa lisäaikaa ei anneta. Tähän peliin ja sitten mennä. Tilanne saa jatkua. Sitten Hostikka, Medo ja näin tullaan. Sieltä löytyy Alho Morelos. Morelos haastaa vetää. Maanojan syliin. Tuo veto kuitenkin menee. Puolustus. Tatomirovic ja sitten Taivo. Korkea pallo. Kuka uskaltaa tuohon mennä? No siihen uskaltaa mennä Alho. Tanaka. Ja sitten Morelos. Ja Morelos. Pallo haltuun. Ja sitten tulee Maanoja ja pilkulle mennään. Ja keltainen kortti, siitä nousee, Maanoja haparoi. Ja suoraan Moreloksen jalkoihin. Ja siitä tulee pilkku, rangaistuspotku. Ja Taivo katsoo, mihinkä pallon kiskaisee. Pienet lämmittelyaskeleet ja hämäys siitä. Ja sitten kuti, ja tolpan juureen menee. Aivan tolpan juureen, ja sieltä verkon perukoille. HJK johtaa 2-0. Taivo rangaistuspotkusta toisen maalin tekijä. Ja tuonkin maalin saa osittain ottaa piikkiinsä kyllä Tomi Maanoja. Tammilehto. Ja pyöräyttää pallon sinne hauhialle. Hauhia ja hakee sieltä lahtelaispelaajan Multanen. Hauhia ja hauhian chippi. Ja sinne menee Mikko Hauhia. 1-2. Multanen hauhia ja klubin puolustus repeää. 1-2. Rex Hepi. Ja siihen tulee Euler välittömästi nurmen pintaan ja alkaa käydä siinä Menon kanssa sotaa ja Meno vetää nyrkillä naamaan. Saman tien veri kiehahtaa Sierra Leonen ja brasilialaisen kärjen välillä. Ja niin tulee nyt Tammilehto, hänen ratkaisunsa sieltä haetaan. Kärkkäinen tiputtaa vetopaikalle Euler ja vielä tilanne jatkuu ja vielä kikkailua siellä taaksepäin. Paananen ja vähän epäonnistunut potku siihen ja
Sieltä löytyy taitaa Bonilha ja Bonilha Paananen ja sitten tulee vetopaikalla asti lähes tulkoon Hauhia ja kääntää oikun mikä paikka Eulerille pedataan. Ja Euler pääsee puskuun. Ja vähän on sellaista Bon. Ja Bonilha, Euler, Bonilha ja sieltä tulee! Ja sieltä tulee Jassi Tuominen! Ja vedä poika vedä! Jakaa sivuun! Ja sieltäkö löytyy paikka, mistä päästään vetämään ja päästään! Ja Dänien päin menee! Tuo kuti! Ja vetää nää Farhad Sadat tuossa tilanteessa. Taivopalloon ja purkupuoleen kenttään. Ja sitten ne näyttää jo Lehkosuo, että eikö pilli soi. Lappalainen ja vasemmalta menee läpi. Ja Tanaka on maalin edessä, ei saa palloa. Paananen katkoon ja selvittää tilanteen. Ja näin puhaltaa Kestranius tämän ottelun päättyneeksi. Klubi korjaa sarjapisteet ja maaleen 1-2.